seksiä. Ja ne yrittävät räkämutelee. Mitä vittu, mitä helee? Jänne mun palli koskettelee. Mitä vittu, mitä helee? Ällikkä oikeesti traumatisoi teidän huudin. Äijä koskettelee palli, toi on crazy. No hällikkää. Mitä muijat ja mitä äijät? Tänään teidän kaa on LT, eli Light Skin Talker. Sori, mä oon vähän kipeä, ei puhuta varmaan tänään niin paljon. Mutta tänään DV droppas biisin nimeltään Mitä helee. Me ollaan kuultu varmaan pieni pätkä TikTokissa kaikki. Mitä tää mamu sanoo? Ja ne yrittää räkkämutelee. Mitä vittu, mitä helee? Mä en muista, miten toi menee. Mutta ennen kuin me aloitetaan, mun on pakko sanoa, meitä on jo 500 tilaajaa. Mitä helvetti? Ja muistakaa, silloin kun mä saan 1000 seuraajia, mä teen oman biisin. Oman biisin, 1 tai 2. Te saatte varmaan itsekin vielä valita, minkä tyyppinen biisi se on. Mutta me saatiin siis 2 viikossa 500 seuraajaa. Eli mä joudun tehdä ihan kohta sen biisin varmaan. Mutta ei haittaa, mennään vaan tähän videon pariin. Niin, DV, sillä on tosi hyvä kuva mulla. Koska mä oikeesti tykkään, miten tää laulaa, miten tää tekee kaikki. Mä katsoin tää, mikä tää nimi on, kuva. Tää biisin kuva, silloin Tech Fleece, vaalea Tech Fleece. Mäkin pistin, tiedätkö? Pitää olla niinku samat vibit. Jos DV droppaa, se tarkoittaa, että tää on hyvä päivä. Koska tää äijä missaa harvoin rehellisesti. Niin, mennään vaan reagoimaan suoraan. Tässä heti alussa, sano mitä haluun, mixtape löytyy kaikkialta 29.8. kello 00 perjantaina. Eli perjantaina me tullaan reagoimaan tämän koko mixtapeen. Niin katsotaan sitten. Mennään video pariin. Miksi tää ei halua? Mä tykkään jo biisin. Mä voin vähän glazaa, mut come on. Come on. No eri värisi ku teletapit. Mun bendo kitchen ihan liian. Fett steppää mua telegrammis. Nussi sua just viime viikolla. Miten vittu saat selibaatis. Ja mä poltti just 3. Nussi sua viime viikolla. Miten vittu saat selibaatti. Ai vittu, DV kilahti. Ei ole samoin muihin ongelmia kuin mulla varmaan. Mut jatketaan. Rammaa backwoodist, mä emiraatti. Vastakkää lisää seteleit. No eri värisi ku teletapit. Mun bendo kitchen ihan liian. Fett steppää mua telegrammis. Nussi sua just viime viikolla. Miten vittu saat selibaatis. Ja mä poltti just 3 grammaa backwoodist, mä emiraatis. Kaada mun kuppi lisää höni. Mulla on 3 grammaa mun bäkkäris. Droppaile luukul, nuket ei flippaa niinku mä duunis mäkkäris. Droppaile luukul, flippaa niinku mä olisin duunis mäkkäris. Ai vittu, mä tykkäsin tosta lainista. Ja mä swipeile korttei, mä teen vaan tonne mun läppäris. Se mistuu mä trapper, ei ne tunne mua räppäri. Bitch halu pussaamaan, mut se käyttää dancing. Ei kiitä, haluut frendaamaan, mut broski laita sut. Mitä helvetti? Oliks tää sama biisi? Tää dance-laini ja toi Mitä helee, mä luulin, että toi on eri biisi. Mennään vähän taaksepäin. Korttei, mä teen vaan tonne mun läppäri. Se mistuu mä trapper, ei ne tunne mua räppäri. Bitch halu pussaamaan, mut se käyttää dancing. Ei kiitos. Haluut frendaamaan, mut broski laita sut juoksee ilman sun kenkiin. Ne kaikki vaan hittas mua, nyt kun mä popan ne muu vaan friendly. Bitch halu safkaamaan se trippaa. Bitch halu päätteen, halu ees seksiä. Ja ne yrittävät räkämutelee. Mitä vittu, mitä helee? Janne mun palli koskettelee. Mitä vittu, mitä helee? Janne mun palli koskettelee. Janne on legenda rehellisesti. Mä tunnen Janne vaan DV-sektorin kautta. Janne toisella nimellä Hällikkää. Hällikkää oikeesti traumatisoi teidän huudit. Äijä koskettelee palli, toi on crazy. No Hällikkää. En halua ees seksiä. Janne koittavat räkkämutelee. Mitä vittu, mitä helee? Janne mun palli koskettelee. Mitä vittu, mitä helee? Janne koittaa etti mut menee. Mitä vittu, mitä helee? Janne aimeet piirittelee. Mitä vittu, mitä helee? Stäkkää lisää seteleit, no eri värisi ku teletapit. Mun bendo kitchen ihan liian. Fett steppää mua telegrammis. Nussi sua just viime viikolla. Miten vittu saat selibaatis. Ja mä poltti just 3 grammaa backwoodist, mä emiraatti. Stäkkää lisää seteleit, no eri värisi ku teletapit. Mun bendo kitchen ihan liian. Tässä välissä, kun tää sanoo sama kertosäe tai mikä tää paska nimi, tää on eka kerta,
kun mä näen, että DV on fresh, että sillä on fresh kamat. Yleensä sillä on vitu random kamat. Mä en tiedä, mutta musta tuntuu, tää ei ole köyhä rehellisesti. Musta tuntuu, tää on vähän enemmän semmoista fake it till you make it äijä. Koska yleensä DV-sektorilla, mä en tiedä, sillä on ihan random vaatteet ja se on myös exposattu. Tää on eka kerta, okei, tuo on tech fleece, mutta on silti fresh. Eka kerta, kun mä näen, että sillä on fresh kamat. Snäppää mua Telegramissa, snussi sua just viime viikolla. Miten vittu saat selibaatis? Ja mä poltti just 3 grammaa backwoodista, mä oon emiraatis. Se teki sun setupin melpäin, kutsutaan booby trap. Bitch, en halua ees nussi sua, sä kävit vessassa, et pessu sun booty crap. Te kuulitte, mitä tää sanoo, mä en edes toistaa. Viikolla, miten vittu saat selibaatis? Ja mä poltti just 3 grammaa backwoodista, mä oon emiraatis. Se teki sun setupin melpäin, kutsutaan booby trap. Bitch, en halua ees nussi sua, sä kävit vessassa, et pessu sun booty crap. Bitches, mä ostan sun BBL ja sä petät, mä haluan mun booty bag. Tää ei oo spittaa, tää ei oo oikees kilahti. Tää ei kilahti jollekin muijalle. Jos mä ostan sulle BBL ja sä cheataat, mä haluan sen booty back. Ai vittu, äijä on kyllä vittu läppä. Tiedätkö se mitä hauskaa tässä äijässä on? Tää mamu oikees pelleilee silloin kun tää räppää. Ja tää kuulostaa vittu hyvältä. Niinku mitä helvettiä, mä oikees tykkään tästä. Äijä DV, next up rehellisesti. Koska miten sä voit pelleillä tälleen ja tää kuulostaa hyvältä. Ja tää vielä... Pulappas ampuvat taivaaseen like Grishuri näin. Se on mun velkaa kidnappaa sut, sido sut yhtä with duct tape. En mä tykkää liikenteessä, siksi mä swervaan 200 on the bus lane. Kata vaan biitti päälle, anna mä räppää, moni mun lainesta on one take. Janne se träkkää meitä kaikki, koko mun tiimi, se haluu tehdä meistä vankee. Janne koittavaa träkkää mut telee. Mitä vittu, mitä hele? Janne mun palli koskettelee. Mitä vittu, mitä hele? Janne koittaa etti mut menee. Mitä vittu, mitä hele? Janne ai meit piirittelee. Mitä vittu, mitä hele? Lisää seteleit, no eri värisiä ku teletahti. Mun bando kitchen ihan liian fet steppää mua Telegramissa. Snussi sua just viime viikolla, miten vittu saat selibaatis? Ja mä poltti just 3 grammaa backwoodista, mä oon emiraatti. Vaan stäkkää lisää seteleit, no eri värisiä ku teletahti. Mun bando kitchen ihan liian fet steppää mua Telegramissa. Snussi sua just viime viikolla, miten vittu saat selibaatis? Ja mä poltti just 3 grammaa backwoodista, mä oon emiraatti. Janne koittavaa trekka mut telee. Mitä vittu, mitä hele? Janne koittavaa trekka mut telee. Mitä vittu, mitä hele? Janne koittavaa trekka mut telee. Mitä vittu, mitä hele? Janne koittavaa trekka mut telee. Mitä vittu, mitä hele? Ai vittu, mä tykkäsin tästä. Miksi tää meni tähän biisiin? Taakse! Wow! Mä halusin vielä sanoa, tää mamu polttaa liikaa bataattia. Liikaa bataattia! Ja Venä, mä unohdin kommentoida tähän, mistä tää kohta on. Mä etin, voi vähän kestää. Tää mamu dankas! Sun bataatti antaa sulle supervoimia yhtäkkiä. Mitä helvettiä? Kato tää TV dankkaa. Mä oon 164 senttimetriä. Mä en osaa dankkaa. Kattokaa tää äijä. Tää näyttää vielä Idol korilta. Just viime viikolla, mitä vittu saat selibaatis? Ja mä poltti just Meen äijä, shareaa sun bataatti rehellisesti. Jos mäkin saan tommoset supervoimat, mä tarten sen. Mut mitä me sanotaan lopuksi tästä biisistä? Tää biisi oli bangeri! Mitä helvettiä? Mä en edes tiedä mitä mä sanon. Tää äijä vaan pelleilee ja tää kuulostaa bangerilta. Mä en tiedä. Ehkä mä vähän dickraidaan. Hei, pause! Mä en dickraidaa ketään. Ehkä mä vähän glazaan, mutta tää biisi oli mun mielestä hyvä. DV mun mielestä ei ole vielä missannut pahasti. Niin tää biisi on 9/10. Sano toinen räppäri, joka voi pelleillä näin paljon ja että biisi kuulostaa vielä näin hyvältä. Rehellisesti mä en tiedä, mutta tää ei ole vittu hauskaa. Mä tykkäsin tästä biisistä. Tiedätkö, tää ei ole semmonen biisi silloin kun sä oot vihainen, että sä kuuntelet. Tää on just semmonen vibe. Silloin, tiedätkö, silloin kun sä oot kavereiden kanssa, teillä on hauska, sä pistät tää biisi, tää on just tämmönen. Tää vähän kyllä muistuttaa, baby, jos mä tuun sisään, biisi. Tiedätkö, se ei niinku musiikki tavallaan, mutta sille, mistä nää puhuu. Mut silti, tää oli oikeesti hyvä. DV jatkaa saman malliin. Mun mielestä oikeesti, niin DV on menossa nyt ylöspäin.
että anna tästä puoli vuotta eteenpäin. Tämä mamu on ihan toisella tasolla sitten rehellisesti. Mutta, mitä mä sanon vielä lopuksi, muistakaa tilaa kanava, pistäkää tykkäys, pistäkää kommentti, mihin te haluatte, että mä reagoin seuraavaksi, koska tähänkin joku pisti kommentti, että mä reagoisin tähän. Näyttäkää aktiivisuus, että mä jaksaisin tehdä enemmän videoita. Niin kuin te näitte video alussa, perjantaina DV droppaa mixtape. Me reagoidaan siihen 100%. Sitten jos mä muistan oikein turisti droppaa vielä jotain, sitten niiden välissä rehellisesti mä voin reagoida muihin biiseihin. Niin kiitos, että katsoitte loppuun. Ei ole varmaan muuta sanomista. Rehellisesti mulla on pää kipeä, koska nyt mä oon niinku oikeesti kipeä. Niin nähdään vaan seuraavassa videossa. Nähdään!